Nyt me menemme Jumalan sanaa ja lähdemme kahden Raamatun kohdan kautta. Ne molemmat löytyvät, niin kuin viime kerrallakin, vanhan testamentin kirjoitusten puolelta ja sitten katselemme niitä uuden testamentin kirjoitusten valossa. Profeetta Jesajan kirjan luku 30 ja sieltä kaksi jaetta, jae 26 ja jae 29. Ei siis yhteen menoon, vaan jae 26 ja 29. Ja sitten luen suoraan siihen Jeremia 30, jakee 17. Ja näin sana kuuluu. Ja kuun valo on oleva kuin auringon valo, ja auringon valo on oleva seitsemänkertainen, oleva niin kuin seitsemän päivän valo. Sinä päivänä, jona Herra sitoo kansansa vammat ja parantaa siihen isketyt haavat. Silloin te veisaatte niin kuin yöllä, kun pyhä juhla alkaa, ja sydämenne riemuitsee niin kuin sen, joka huilujen soidessa astuu vaeltaen Herran vuorelle Israelin kallion tykö. Sillä minä kasvatan umpeen sinun haavasi, ja parannan sinut saamistasi iskuista, sanoo Herra. Sinut Sion, jolla on nimenä hyljätty, se josta ei kukaan välitä. Mutta on yksi, joka välittää. Israelin pyhä, Raamatun Jumala, Herra Jeesus Kristus välittää, eikä koskaan jätä kansansa. Ja me uskomme, että täällä on monta jälleen tänään, jotka Herra on täyttänyt sillä hengellä ja sillä voitelulla, sillä sydämen laadulla, että me siunaamme sydämestämme Israelia, Jumalan ykkösrakkauden kohdetta, Jumalan juutalaista kansaa, Jumalan Israelia. Saamme seistä se. Ei ole raskas velvollisuus, se on suunnaton etuoikeus. Saada seistä tässä ajassa Jumalan kansan rinnalla ja osoittaa sinne Sionikin suuntaan, Jerusalemin suuntaan, Temppelivuoren suuntaan, Jumalan kansan keskellä tapahtuvien asioiden suuntaan. Täältä löytyy joukko, joka seisoo teidän rinnallanne, maksoi mitä maksoi. Ja me kiitämme, että taivaan Jumala yhtyy kaikkeen sellaiseen rukoukseen ja sellaiseen rinnalla olemiseen. Me puhumme tänään Herrasta parantajana. Ja katselemme sitä useammasta näkökulmasta. Me olemme ihmiset, niin kuin kaikki täällä tietävät, me olemme kolminaisia, me olemme henki, sielu ja ruumis. Kun me uudesti synnymme ylhäältä, Jeesus Kristus uskon kautta asuu meidän hengessämme, niin meidän henkemme on eläväksi ja terveeksi tehty. Mutta edelleen meissä on langenneen aadamilaisen luonnon tuntomerkit meidän sielussamme, jossa on meidän tunnemaailmamme, meidän muistimme ja kaikkea, mitä sille alueelle liittyy. Ja sitten on meidän fyysinen olemuksemme. Ja meidän sielumme kohdalla on monesti toisin kuin meidän iankaikkisuuskysymyksemme kohdalla. Sillä hetkellä, kun me synnymme uudesti ylhäältä, Jumalan voima siirtää meidät saatanan vallasta Jumalan rakkaan pojan valtakuntaan ja pimeydestä valkeuteen. Mutta meidän sielun maailmassamme, tunne-elämässä ja kaikkeen siihen liittyvässä, Jumalan pyhä henki alkaa ja pääsee aloittamaan parantavan työn vasta sen jälkeen, kun me synnymme uudesti ylhäältä. Ja Jeesus Kristus asuu uskon kautta meidän sydämessämme. Te olette kuulleet monta kertaa tässä vuosien aikana, jälleen minä kerron tänään, tuo merkillisen Jumalan lahja, nyt 7-vuotiaan Eeli-poikani, suun kautta tulevia asioita. Noin kuukauden päivät sitten Eeli sairastui erittäin rajun tuntuisen kurkkukipuun. Se oli niin voimakas, että ei meidän ollut millään saada lasta nielemään edes lämmintä juotavaa. Hän pelkäsi niellä, koska kurkkuun sattui niin paljon. Soilen kanssa olin töihin puhelimessa ja juttelimme, että tarvisiko mennä lääkäriin. Ja omassa sydämessä oli vain koko aika sellainen, että tämä on nyt taivaallisen ylilääkärin käsissä oleva asia.
Sitten me olimme vuoteella illalla ja luin jotakin Miinaa ja Manua lastenkirjaa niin kuin yleensä aina ja sitten luin Raamattua. Ja sitten me keskustelimme hengellistä asioista. Ja yhtäkkiä minulle vain tuli, että laskin käteni Eelin ylle ja lyhyen rukouksen. Herra Jeesus, kun sinä olit täällä maan päällä, niin sinä sanoit, että minun nimessäni he laskevat käteensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Herra, minä otan nyt sinun sanasi ja lasken en vain käsiäni, vaan sinun sanasi Eelin ylle. Ja kiitos siitä, että hän tulee terveeksi. Välittömästi tuon rukouksen päälle Eeli nousi istumaan ja näytti, isi, kun sinä aloit rukoilla, niin se kipu oli näin suuri. Kun sinä pääsit loppuun siinä rukouksessa, se kipu oli tällainen. Herra ei tarvitse pitkiä aikoja näissä asioissa. Ja sitten lapsi muisti vielä aamulla. Hän ensimmäisenä sanoinaan sanoi, isi, nyt sen kivun on käynyt näin. Ja hän laittoi kätensä yhteen, se oli poissa, kokonaan poissa. Herra voi tehdä meidän sielun maisemassammekin parantavan teon vaikka yhtäkkiä, mutta useimmiten on niin, että parantava työ on prosessi, joka lähtee liikkeelle, kun hän saa tehdä meissä työtään. Mutta muistatteko tuon, mitä täällä oli yksityistilaisuus elokuun 4. päivä, jossa kerroin ja jossakin kokouksessa olen kertonut, että kun katselin Eelin kanssa Mauno Koiviston hautajaisia tabletilta, Jussi-Pekka Rantanen uutisten lukija päättää tuon tilaisuuden sanoihin, että on hyvä päättää tämä Mauno Koiviston omiin sanoihin. Ellemme voi varmuudella tietää, mitä tuleman pitää, olettakaamme, että kaikki käy hyvin. Niin välittömästi tuon päälle Eeli sanoi, niin käy. Jos tämä kansa muistaa kunnioittaa Herraa. Ja siinä on avain, ja vain siinä on avain. Meidän kansallisen tulevaisuutemme, meidän kansallisen olemassaolomme ja kaiken kohdalla. Jos me kunnioitamme Raamatun Jumalaa ja hänen sanaansa, niin meidän käy hyvin. Mutta voi meitä, jos emme sitä tee. Minä olen kokenut kerran elämässäni tämän Jeremia 30 jakeen 15 valtavan voiman hätkähdyttävällä tavalla, jonka jaan nyt teidän kanssanne. Luemme sen uudelleen. Sillä näin sanoo Herra, Herra. Anteeksi nyt, millä olen Jesajan kirjassa. Käännetään se Jeremian kirjan kohta. Jeremia 30 jae 17. Sillä minä kasvatan umpeen sinun haavasi ja parannan sinut saamistasi iskuista, sanoo Herra, sinut Sion, jolla on nimenä hyljätty, seosta ei kukaan välitä. Minä olin suuressa seurakunnassa, johon oli kutsuttu kadun nuoria, 600-700, kirjaimellisesti kadulta, jengiläisnuoria ja muita. Olin puhujan paikalla odottamassa tilaisuuden alkua ja katselin kaikkia ketjuja ja ties mitä killuttimia ja kalluttimia, miten he kilistelivät taskuissaan ja meno oli tosi levoton. Minä istuin siellä ja puhuin Herralle, että rakas Jeesus, sinä olet tuonut nämä tänne. Jos sinä et nyt auta ja sano, mitä tulee tehdä, niin tämä tilaisuus menetetään käsistä. Mutta ethän sinä, Herra, menetä tätä käsistäsi. Ja yhtäkkiä siellä istuessa niin minä saan sanan, lue tämä Jeremia 30, jae 17. Ja minä pyysin aluksi, että rakkaat nuoret, saanko pyytää, että vaikka muutaman 10 sekuntia kuuntelette hiljaa, ja sen jälkeen, jos se ei ole totta, mitä minä sanon, niin te saatte tehdä niin kuin te haluatte. Minä luen tämän sanan, ja siinä vaiheessa kaikki kilkutus, jalkojen tömistely ja hakkaaminen lakkaa. Ja minä sanoin, että ette te ole niin kovia kuin te ulospäin näytätte. Siellä teidän sisällänne asuu pieni poika ja pieni tyttö, joka ei kenties ole koskaan saanut sitä rakkautta, mitä tarvitsisi. Mutta tänä päivänä sinä rakas nuori, joka koet olevasi kuin hyljätty, josta ei kukaan välitä, niin tiedä, on yksi, joka välittää. Jeesus Kristus rakastaa sinua
ja sinä olet ainutkertainen ja kallisarvoinen ihminen hänelle. Ja sellaista pyhän pelon ilmapiirin ja hiiren hiljaisuuden hetkeä en ole montaa kertaa eläissäni kokenut. Hänen sanansa on parantava sana. Tuo sana, minkä tuohon äsken lukemaani viestiin liiti, psalmi 107 ja 20. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät ja pelasti heidät haudasta. Me ymmärrämme, että siinä Jumala puhuu myöskin tästä syntisairaudesta parantumista. Hän lähetti pelastavan iankaikkisen elämän sanan, joka pyhän hengen voiman kanssa siirtää ihmisen synnin vallasta ja paholaisen vallasta Jumalan rakkaan pojan valtakuntaan ja pimeydestä valkeuteen. Herra olkoon siitä kiitetty. Mutta kun minä ajattelen tätä myöskin siltä kannalta, mitä tuossa viestissä kirjoitin, että myöskin tämä meidän, kirjoitin sitaateissa sinne, myöskin tämä meidän yhteiskuntamme sielu alkaa olla niin syvästi sairas ja särkynyt, että vain elävä Jumala, vain Herra Jeesus voi sen parantaa. Miksi näin on? Mitä on tapahtunut ja mitä on tapahtumassa? Ja jotakin siitä, ennen kuin me palaamme sitten jälleen yksilöihmiseen tässä sanassa tänään. Minä otan käteeni veljeni kirjoittavan kirjan ja luen täältä eräitä hämmästyttäviä rivejä. Minä en sano sitä siksi, että hän on veljeni, vaan siksi, että nämä rivit ovat hämmästyttäviä. Ihmiskunnan lunastaja ja pelastaja on kerran tuleva takaisin Siionin vuorelle, Öljymäelle Jerusalemissa, ja juutalaiskansa on silloin oleva koottuna kaikista maista takaisin Israeliin. Siellä se jäännös hirvittävien pakanakansien siihen kohdistamien vainojen ja hyökkäysten jälkeen vihdoin kääntyy Jumalansa ja Messiansa puoleen. Ja Messias, kuningasten kuningas ja Herrain Herra, rauhanruhtinas, palaa takaisin ja tuhoaa Antikristuksen ja hänen joukkonsa suunsa henkäyksellä. Saatana tietää tämän ja raivoa pakanoissa, erityisesti islamilaisissa, kun Jumala toteuttaa juutalaiskansan palauttamista maahansa. Ja nyt, mitkä siis olivat ne Jumalan 10 käskysanaa, liiton sanat, joiden selkänsä taakse heittämisestä johtuvat kaikki ihmiskunnan ongelmat? Hieman lyhennettynä oli niiden olennainen, muuttumaton ja katoamaton sisältö seuraavan kaltainen. Ja vaikka te tiedätte tämän, niin kertaan tässä, se tulee henkivaltoihinkin puhutuksi. Minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia minun rinnallani. 2. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, älä kumarra niitä, äläkä palvele niitä. 3. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, sillä Herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaan lausuu. 4. Muista pyhittää sapatti. 7. päivä on Herran sinun Jumalasi sapatti. 5. Kunnioita isäsi ja äitiäsi, että kauan eläisit siinä maassa, jonka Herra sinulle antaa. 6. Älä tapa. 7. Älä tee huorin. Suluissa sisältää: älä harjoita haureutta sen missään muodossa, ei hengellistä eikä fyysistä. 8. Älä varasta. 9. Älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. 10. Älä himoitse lähimmäisesi huonetta, vaimoa, äläkä mitään, mikä on lähimmäisesi omaa. Ja sitten seuraavalta sivulta. Minä en luonnollisella muistilla olisi muistanut, että täällä on tällainen, ellei pyhä henki olisi muistuttanut. Ja nyt me kuulemme hämmästyttäviä sanoja. Nyt jo ajarajan yli menneeltä Amerikan juutalaiselta maailmanluokan huippupsykiatrilta. Hänen suunsa ja kynänsä kautta tulleita aivan mykistäviä sanoja. Aivan kohta suora sitaatti niistä, mutta sen edellä on tällainen kappale. Liiton sanat ovat Jumalan antama luomakunnan muuttumaton perustuslaki, jota yksikään ihminen tai ihmisyhteisö ei voi rikkoa joutumatta kohtaamaan sen seurauksia, seurauksena tulevia synnin kirouksia
jotka vapaasti vaikuttaessaan aiheuttavat vakavia tuhoja ihmisessä ja yhteisössä. Tämä voivat havaita myöskin ateistiset ihmiset, jos heillä vain on siihen tarvittava inhimillinen näkökyky ja rehellisyys. Asian todellisuus yksilötasolla käy verrattomasti ilmi maailmankuulun Amerikan juutalaisen psykiatrin ja psykoanalyytikon Carl Menningerin 1893-1990, eli siis melkein 100 vuotta. Kirjassa Mitä kummallista on tapahtunut synnille? Menninger, kuuntele nyt, Menninger oli tunnustuksellinen ateisti, joka on aika harvinaista juutalaisen miehen kohdalla. Vaikka ei tuntisi Jeesusta, Jeshuata, Messiaanaan, niin ei ole kuitenkaan ateisti. Kyllä heitä on ollut. Israelin johtoelimissäkin menneitä kenraaleita, pääministereitä, joitakin en sano mitään nimiä, nyt se ei ole tarpeen, mutta jotka sanoivat, että mitään Israelin Jumalaa ei ole olemassakaan. Toisin on tänä päivänä, kun siellä istuu Benjamin Netanyahu, Jumalan lahja Israelille. Mutta minä jatkan täältä. Carl Menningenin kirjassa Mitä kummallista on tapahtunut synnille? Menninger oli tunnustuksellinen ateisti. Menningerin verrattomia johtopäätöksiä ihmiskunnan ja Jumalan liiton sanojen välisestä suhteesta. Ja nyt suoraa Menningerin tekstiä. En voi selittää Jumalaa, en usko Jumalaan, mutta olen kohdannut kymmeniä tuhansia ihmisiä, joiden sisäinen elämä on vammautunut. Tuskin yksikään näistä ihmisistä on vammautunut lopulta millään muulla tavalla kuin siten, että jossakin vaiheessa elämäänsä hän on rikkonut niitä lakeja, joita juutalaisten ja kristittyjen Raamattu nimittää Jumalan käskyiksi. Kummallisesti on tullut ihmisen sisimpään syyllisyyden taakka, ja tämä selvittämätön, hoitamaton syyllisyyden taakka on tehnyt näistä ihmisistä minun ja kaltaisteni potilaita. Jos Jumala on, niin eräänä päivänä miljoonat rabbit ja papit seisovat Jumalan edessä, ja heitä syytetään Jumalan istuimella siitä, että he ovat saarnanneet halpaa pelastusta ilman synnin todellisuuden tunnistamista ja tunnustamista. Trendit ovat selvät. Mielen sairauksia, sielun vammaisuutta tulee enemmän ja enemmän. Ja jos papit ja rabbit eivät ala julistaa saarnatuoleistaan Raamatun mukaista totuutta synnistä, josta on tehtävä parannus, niin meidän lääkäreiden täytyy rakentaa saarnatuolit klinikkoihimme. Ja vaikka me emme usko Jumalaan, niin meidän täytyy saarnata niin kuin Raamatussa lukee, sillä vaikuttaa siltä, että vain Raamatun resepti tuo terveyden ihmiselle sisäisesti. Aatelkaa, rakkaat ystävät, mitä tuohon voi muuta sanoa, kun Israelin Jumala olkoon ylistetty. Tekee mieli sanoa, että kyllä tämä Jumala otti Carl Menningenin hoiviinsa ennen kuin hän pääsi tämän ajan rajan yli. Ei tuollaista tekstiä kirjoita mies, ellei sinne vaikuta Jumalan pyhä henki. Me menemme toiseen juutalaiseen ystäväämme. Minulla on valokopiona ruotsalaista Flammor-lehdestä, nimi merkitsee liekit. Märklig dröm om Jesus snara tillkommelse. Merkillinen uni Jeesuksen pikaisesta takaisin tulosta. Tämäkin putkahti jostakin papereitteni seasta ilman, että muistin tällaisen olemassaoloakaan. Ruotsalainen ystävä lähetti vuonna 2006 tämän minulle ja on kirjoittanut tänne marginaalin Flammor nummer 1-2006 i Vetlanda Gives ut. Liekit numero 1 2006 julkaistaan Vetlandassa. Minä luen suoraan tämän ruotsinkielisen tekstin suomeksi. Oi, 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 mitä tekstiä. Hans Weichbrot on pappi Ruotsin kirkossa. Uskon maailman numerossa 15. tammikuuta hän kertoo jotakin hyvin, hyvin kiinnostavaa. Me toistamme sen tässä. Minä tapasin Ramonan, messiaanisen juutalaisnaisen Israelissa 2004. Nainen, jolla oli ollut usko Jeesukseen monia vuosia, mutta joka ei uskonut, että Jumala voisi puhua hänelle unien kautta.
Mutta 1993 hän näki unen, että hän seisoi eräällä parvekkeella ja katseli alas hänelle tuntematonta katumiljöötä ja näki poliisin asettavan käsirautoja eräälle miehelle siellä alhaalla. Hän kääntyi ja näki, kuinka hänen miehensä istui ja luki sellaista listaa, jossa oli etsintä kuulutetuista ihmisistä ja myöskin he itse olivat sillä etsintä kuulutettujen listalla. Hän ajattelee unessa, että nyt vainot ovat alkaneet Jeesukseen uskovia kohtaan. Sitten tulee auringon pimennys unessa. Ja sen sijaan kuitenkin Jeesus ilmestyy kirkkaana, pysähtyy ylös taivaalle ja kutsuu uskovaisia luokseen. Ramona ja hänen miehensä ja mies käsiraudoissa noudetaan ylös Jeesuksen tykö yläilmoihin. Mutta poliisit jäävät jäljelle. Sellainen oli uni ja hän ymmärsi, että se oli jotakin hyvin, hyvin erityistä ja hän kirjoitti sen ylös. Eräs Jeesukseen uskova ystävätär, hänen ystävättärensä, sai suurin piirtein samaan aikaan saman unen. 10 vuotta myöhemmin pakotettiin hänet ja hänen miehensä muuttamaan asuntoa. He olivat epäonnistuneet monta kertaa vuokrasopimuksen saamisessa, mutta vihdoin he saivat mahdollisuuden saada sopimus kirjoitetuksi ja ilman, että ajoivat paikalle edes katsomaan tuota asuntoa. Kun he ensimmäistä kertaa tulivat asuntoon, meni Ramona parvekkeelle. Ja kun hän katseli alas katumiljöötä, väristykset menivät hänen ruumiinsa lävitse. Se oli täsmälleen se katumiljö, jonka hän unessa 10 vuotta sitten oli nähnyt. Nyt hän ymmärsi, että hän elää sillä paikalla, missä he ovat silloin, kun Jeesus tulee takaisin. Ja kirjoitus päättyy, Jeesus come snart. Jeesus tulee pian. Nyt rakkaat ystävät, joku voisi sanoa, että tässä on mennyt 10-20 vuotta tuosta aikaa. Mutta kun Raamattu puhuu tästä päivästä, niin Herra toki voi tarkoittaa kirjaimellisesti yhtä ainoata päivää. Nyt tänä päivänä, jos kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne, niin kuin teitte siellä erämaassa ja autiomaassa katkeroituksessa. Jumala toki voi tarkoittaa kirjaimellisesti tätä päivää, mutta ennen kaikkea Raamatun Jumala on ajanjaksojen Jumala. Ja nyt tälle juutalaiselle Jeesukseen uskovalle naiselle tuon häkellyttävän voimallisen unen samaan aikaan, kun hänen ystävättärensä juutalainen toinen juutalainen nainen näkee saman unen. Nyt Herra näyttää tuon unen ja 10 vuotta unen jälkeen hän kävelee siihen asuntoon ilman, että edes kävivät katsomassa ennen kuin kirjoittavat vuokrasopimuksen. He käyvät katsomassa, tämä on täsmälleen se paikka, jonka Herra näytti minulle unessa. Jeesus tulee, me elämme siinä ajanjaksossa. Viimeisessä armotalouskauden ajanjaksossa, jolloin Jeesus tulee ja hakee täältä tuuliin ja pilviin oman joukkonsa. Ja nyt jälleen tänään sekä täällä paikan päällä että siellä netin ääressä, niin jos yksikin on, joka ei vielä tunne Herraa Jeesusta, niin Herra olkoon kiitetty, että tänään välit elävän Jumalan kanssa voidaan saattaa kuntoon. Jokaisesta meistä voi tulla taivasmatkalaisia. Kun ajattelen tätä aikaa, missä me elämme, nyt olen jälleen kirjoittanut jotakin tänne muistiin. En varsinaisesti saarnaa koskien, mutta eräitä saamiani viestejä, eräitä posteja lähinnä Israelista. Niin kuin olen monta kertaa kertonut, saan suuren määrän sähköposteja Israelista. Rabbeilta, sekä ortodoksi rabbeilta että
Jeesuan Messiaana uskovilta rabbeilta, uutispalveluilta, ja suokaa anteeksi, jälleen kerran sanon, että saan niitä myös sellaista lähteistä, jota ei voi sanoa näin julkisesti, kun se menee tuonne kaikkialle, minne menee. Mutta nyt kun meni 2-3 päivää, että en ollut lukenut noita tabletiltani, niin siellä oli lähes 70 sähköpostia 2-3 vuorokauden aikana. Ja sitten tänä aamuna olin purkamassa niitä. Mutta tätä aikaa, jossa me elämme ja ihmisten rikkimenoa ajatellessamme, tuota Karl Menningerin tekstiä ajatellessamme, niin Breaking Christian News, tämä tulee USA:sta. 30.9.2017 minä sain postin, joka oli otsikoitu Call to Prayer, kutsu rukoukseen. Ja vaikka mielestäni seuraan tätä aikaa, niin järkytyin tästä seuraavasta lauseesta, jonka luin. United Nations pushes to make abortion a human right. Yhdistyneet kansakunnat painavat päälle, että vapaasta abortista on tehtävä ihmisoikeus. Tätä Hillary Clinton ajoi. Äidin pitää ilman minkäänlaista syytä tai perustelua saada olla vapaus murhata lapsi kohtuunsa milloin siltä vain tuntuu. Ja kuuletteko, mitä minä luin? Yhdistyneet kansakunnat painavat päälle, että vapaasta lapsen murhaamisesta äidin kohtuun on tehtävä ihmisoikeuskysymys. Me elämme aivan puistattavassa ajassa. Sillä pieni ihminen Daniela Masussa sanoi, että kiitos Jeesus, että minulla on uskova äiti ja uskova isi ja uskovat isovanhemmat, jotka rukoillen ja siunaten odottavat minun tuloani tähän maailmaan. Kiitos Jeesus, että on tällaisia ihmisiä. Sama Breaking Christian News lähetti 29.9. tällaisen viestin: urgent. Australia asks for prayer and fasting as they seek to protect traditional marriage. Australia lähettää tällaisen kiireellisen hätäviestin, kutsun rukoukseen ja paastoon perinteisen avioliiton suojaamiseksi ja säilyttämiseksi, niin kuin Jumala on sen asettanut. Mutta nyt meidän pienet ihmisemme elävät päiväkoteja ja koulumaailmaa myöten ajassa, jolloin kaikki tämä poljetaan jalkoihin. Ei tarvitse olla profeetta, kun tietää, että huomispäivä, jos Herran tulo viipyy, on sisäisesti särkyneempiä ihmisiä täynnä kuin koskaan ennen. Heiltä riistetään se perusoikeus ja elämä, jonka Raamatun Jumala on heitä varten tarkoittanut. Kun nämä muutamat jalot veljet, Pasi Turunen, Tapio Puolimatka, professori Jukka-Pekka Rahkonen, Juha Ahvio, eräitä jaloja sisaria Aito avioliittoyhdistyksestä, olivat vielä viimeisiä puheenvuoroja käyttämässä lakivaliokunnassa ennen sitä toista äänestystä. Tapio Puolimatka on kasvatustieteen professori. Erittäin syvästi ja nöyrästi Jumalan pyhään sanaan suhtautuva korkeasti koulutettu mies. Hän käyttää kasvatustieteen ammattilaisen näkökulmasta lapsia ja avioliittoja puolustavan puheenvuoron. Niin ruotsalaisten kansan edustaja Biodé käyttää puheenvuoron, että Tapio Puolimatka ei ole pätevä
esittämään näkemyksiä, koska hänellä on kristillinen vakaumus. Mutta ymmärrämmekö me, ystävät, missä ajassa me elämme? Se ei ole pelottelua, kun sanon tältä paikalta. Meidän pitää varautua siihen, että huomispäivän maailmassa tällaisten tilaisuuksien pitäjiä vaaditaan vangittaviksi. Se tullaan koettelemaan, kuka todella on Jeesuksen Kristuksen uskossa. Kun minä ajattelin tuota, niin minun sisälleni tuli sanat, että vaikka taivas ja maa kerran katoavat, niin Tapio Puolimatka ja sanat ja näkemykset, jotka hän on puhunut, tulevat kestämään. Silloinkin, kun kaikkivaltiaan Jumalan käsi on Eva Biodén ja kaltaistensa kommentit pyyhkinyt ikuisuuden yöhön. Mutta elävän Jumalan sana tulee kestämään, eikä koskaan varise maahan. Mutta meitä, sinua ja minua, kutsutaan meidän nousevan polvemme puolesta aivan todelliseen rukoustaisteluun, että he jotakin tervettä vielä saisivat kokea. Jälleen minä kyselen, Herra, missä järjestyksessä, ei ole mitään muistiinpanoja, mutta me katselemme jotakin koskien koko tätä maailmaa, ennen kuin tulemme jälleen sitten yksilöihmiseen. Yksi asia, jota meidän lastemme maailmasta, heidän terveestä sisimmästään ollaan rikkomassa. Kouluopetuksessa tulee jossakin kolmannella, neljännellä luokalla heille aletaan opettaa kehitysoppia. Maailman jumalattominta ja epätieteellisintä oppia, mitä olemassa voi olla. Alan suomalaisetkin asiantuntijat, lääkäri Pekka Reinikainen esimerkiksi, joka on erittäin perehtynyt myöskin näihin kysymyksiin, tietävät, että maailmassa on tuhansittain professoreita, yliopistojen opettajia, tiedemiehiä, tutkijoita, miehiä ja naisia, jotka tietävät tarkasti, että Darwinin lanseeraama kehitysoppi on suurinta hölynpölyä ja epätieteellisintä roskaa, mitä maa päällään kantaa. Mutta he tietävät myös, että koko heidän työpaikkansa ja se rakennelma, joka on rakennettu heidän ympärille, jota he itsekin pitävät pystyssä, se romahtaa sillä hetkellä, kun kerrotaan totuus. Ja sen tähden vain harvoja nousee, jotka uskaltavat sen tehdä. Tässä kuukauden päivät sitten tulin Eelin kanssa koulun iltapäiväkerhosta, ajelimme kohti Luolavuorta ja siinä oli vaahtera puita tien varrella, Luolavuoren tien varrella, äärettömän ihanissa ruskan väreissä. Ja me keskustelimme siitä, että koulussa opetetaan ikävä kyllä sellaisia asioita, joista isä joutuu sanomaan, mitä Jumala niistä sanoo. Että kaikessa Eeli täytyy olla kuuliainen ja totella opettaa, sillä on hieno, hieno lilaopettaja, hieno, hieno opettaja. Täytyy olla tottelevainen ja kunnioittaa ja rakastaa vanhempia ihmisiä ja kunnioittaa opettajaa. Mutta minä olen opettajien kanssa puhunut, että kun tullaan niihin asioihin, jotka sotivat Jumalan ilmoitusta vastaan, silloin minä joudun uskovaisena miehenä lapselle sanomaan, mitä Jumala näistä sanoo. Sitten minä sanoin, että Eeli, siellä neljännellä, viidennellä luokalla aletaan puhua, että ei Jumala mitään luonut, vaan kehitysoppia on kaikki. Eeli katseli ympärilleen ja sanoi sieltä auton peräpenkiltä, isi, jos on vähänkin rehellinen ihminen, kun se katselee tässä ympärilleen, niin kyllä se tietää ja ymmärtää sen, että ei tämä mistään tyhjästä ole tullut, Jumala on sen luonut. Ja näin se on. Voitteko te kuvitella, pian ymmärrätte, miksi minä haen sanoja. Minä oion vähän mutkia, mutta sanon kuitenkin kehitysopin uljaat prinsiipit. Ensin oli ei yhtään mitään. Sitten tuo ei yhtään mitään alku räjähti.
Ja sitten tuli jotakin alkulientä, heliumista ja vedystä, ties mistä, mistähän ne muuten tulivat. Ja sitten siellä oli yksisoluinen, joku elävä oli jo, ja siitä se lähti menemään, ties minkä äyriäisten ja nilviäisten ja sammakon kutuja ja koppakuoriaisten kautta. Kuinka moni rehellinen ihminen uskoo, että se limaläjä joskus ajatteli, että joskus tulevaisuudessa minä laulan, että anna sade Jumala. Tai laulaa, että riennä sinäkin verilähteelle, Jeesus parantaa ja antaa syntejä anteeksi. Ja sitten jos näiden koppakuoriaisten kautta muutaman 10 000 vuoden aikana on päästy siihen, että kuviteltu esi-isä roikkuu hännästä liaanissa ja syö banaania, niin ajatteleeko se siellä riippuessaan, että jonakin päivänä minun pojan poikani kirjoittaa suurelle kuorolle ja sinfoniaorkesterille, te taivaat soikaa, nyt kiitosta Herran. Ei, mutta meillä on Jumala taivaassa, joka loi tämän kaiken ja lähetti poikansa syntien sovittajaksi tänne alhaalle, niin että yksikään ei joutuisi kadotukseen, vaan saisi periä iankaikkisen elämän. Herra, olkoon kiitetty. Te, jotka tunnette maamme historiaa, sotien historiaa, tiedätte, että kun talvisota syttyi, meillä oli uskovainen presidentti Kyösti Kallio ja hänen uskovainen puolisonsa. Se on valtava se Kyösti Kallion rukous, kerta kaikkiaan valtava, jonka hän rukoili tämän maan ja kansan puolesta. Radion keskipäivän lähetyksessä he kehoittavat kansaa lukemaan Raamattua ja menevään elävän Jumalan kasvojen eteen. Miten on tänä päivänä? Minä mainitsin, että Benjamin Netanyahu on Israelille Israelin pyhän lahja. Hänen nimensäkin tarkoittaa, että tämä ilon ja onnen poika on Jahven lahja. Se ei ole sattumaa. Kuunnelkaapas Breaking Israel News 6.10. Netanyahu leads Bible study group in tradition of Jewish leaders. Netanyahu johtaa Raamatun tutkisteluryhmää juutalaisten johtajien tradition mukaisesti. Sitten siellä on sanalaskut 1:7. The fear of Hashem, tuo Hashem viittaa Jumalan nimeen, is the beginning of knowledge, but the foolish despise wisdom and discipline. Herran pelko on tiedon alku, mutta hullu halveksii viisautta ja kuria. Sitten siellä on sähköpostissa valokuva, jossa Benjamin Netanyahun kabinetti istuu hänen ministerinsä hänen ympärillään ja pääministeri johtaa pyhien kirjoitusten tutkimista. Ja kuvan alla on teksti: Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at the Bible Study Club held at PM's official Jerusalem residence on October 3, 2017. Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu Raamatun tutkisteluryhmänsä kanssa, joka pidettiin pääministerin Jerusalemin virallisessa residenssissä lokakuun 3, 2017. Ymmärrämmekö, miksi UNESCO, YK, EU ja ikävä kyllä Suomi on kuin korppi kotka Israelin niskassa ja myöskin Benjamin Netanyahun? Koska Israelin pyhä Jumala on asettanut hänet kaitselmuksessa tähän historian hetkeen, jossa me elämme ja olemme. Luen suoraan viimeisen kappaleen suomeksi. Tiistaina Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu jatkoi pitkään jatkunutta traditiota, jossa hän piti vieraanaan Raamatun tutkisteluryhmää residenssissä Jerusalemissa. Tällä perinteellä on syvät juuret
ensimmäisen perheen parissa, ja sillä on aivan erityinen raamatullinen merkitys Israelin johtajille. Minä olen kirjoittanut tuonne sivuun marginaaliin Tuomarien kirja 5:9. Siellä on sana, kun Deboran ja Baarakin ylistyslaulu on yhden voiton jälkeen, että sydämeni on kiintynyt Israelin johtomiehiin. Kiintyköön meidänkin sydämemme jokaiseen sellaiseen johtajaan, joka rakastaa ja kunnioittaa Israelin Jumalaa ja siunaa hänen valittua kansansa ja seisoo muurin aukossa Jumalan Israelin ja tämän meidän rakkaan Suomemme puolesta. Näin on Israelissa, jospa näin olisi kerran vielä täällä meidän Suomessamme, että meidän valtiovaltamme ylimmältä huipulta löytyy niitä, jotka ovat muurin aukossa Jumalan mielen mukaan tämän kansan puolesta. Niin kuin sanoin, me tulemme myöskin yksilöihmiseen ja siihen, että Herra Jeesus parantaa tänään tässä sanassa. Olen itse saanut kokea sitä niin paljon sekä omassa olemuksessani että nähdä rukousten kautta. Olen 2 kertaa saanut rukoilla syöpää sairastavan puolesta. Lääkärit antoivat maksimissaan alle 1 kuukauden elinaikaa keuhkosyövässä. Ei voitu kuvitellakaan esimerkiksi leikkausta enää. Minä näin lehdestä kokousilmoituksen, jonka minua ei ollut kutsuttu puhujaksi, ja voimakas kehoitus lähde sinne. Sillä on tarkoitus. Kun menee sinne, niin siellä edessä istuu romaanimies ja sen ajan valtavan iso radionauhuri vieressä. Ja hän kertoo terveisensä. Minä koen voimakkaan kehoituksen, että minun pitää mennä hänen tykönsä laskea kädet hänen päälle ja rukoilla. En muista mitään siitä rukouksesta, en sanaakaan. Oli mennyt useampi vuosi. Erään kerran hyvin masentuneena jostakin syystä minä olen sielun rakenteelta niin sellainen, että tunteet menee lattiasta kattoon ja seinästä seinään. Joskus niin nopeasti, ettei perässä pysy. Jotakin oli, joka oli masentavaa. Puhelin soi. Ja vaikka täällä on lääkäreitäkin tänään, tietävät sen, että psykiatriassa käytettäisiin termiä välttämiskäyttäytyminen, mutta minulla oli sellainen vaihe, että en uskaltanut puhelimeenkaan vastata. Mutta jokin sai minut nousemaan ja vastaamaan. Hän esitteli itsensä, että täällä on se ja se. Muistatko sen rukouksen? Sitten hän sanoi, Esa, se ei ollut mikään rukous sanan tavanomaisessa merkityksessä. Se oli puhuttu sana. Sinä puhuit sanan. Ja nyt vuosia sen jälkeen minulla on useitten lääkäreiden kirjallinen todistus, että edes arpea ei löydy sieltä keuhkoista. Herra Jeesus Kristus, joka on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti oli parantanut. Toinen eräs jalo sisar kohtusyövässä, suuremmoista työtä lasten parissa tekevä. Ja Herra antoi rukouksen, ja kun leikkaukseen mennään, mitään syöpää ei löydy. Hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Mutta aihe oli erikoisesti tänään, että, anteeksi, vielä ennen kuin menemme siihen, niin me kerromme, tai minä kerron, minkälaista taistelun hetkessä me elämme. Silloin 3 viikkoa sitten, kun täällä oli tuo kokous, sen tiimoilta käytiin ennen ja jälkeen sen aikana aivan raivoisaa taistelua henkivalloissa. Minun vanhempi veljeni Teuvo on armoitettu erikoisilla täsmärukousten armolahjalla. Hän oli voimallisesti rukouksessa niin kuin monet muutkin sen kokouksen puolesta ja on tänäänkin. Hän oli perjantaina Yliharman kuntokeskuksen jumppasalilla, veti 2 tunnin rajun jumpan. Seuraavana päivänä hän on sellaisen sairauden kourissa, joka vie hänet kuoleman porteille. Sekä sydänlihas tulehdus että keuhkokuume. Vettä molemmissa keuhkoissa ja sydänpussissa. CRP-arvo nousee
ensin 300, sitten nopeasti 400, nopeasti 450. Seinäjoen lääkärit toteavat, että on kiireesti lähdettävä sydänkirurgille Tampereelle. Lähtiessä CRP on 500, kun päästään Tampereelle se on 637. Sydän lyö 200. Kerran sydän pysähtyy jo Seinäjoella, se pysähtyy toisen kerran Tampereella. Hän kysyy yöllä suoraan hoitohenkilökunnalta. Minä kyllä kestän, sanokaa vain, onko syytä valmistautua lähtöön. Ja hänelle sanotaan, kyllä se niin on. Lähtöön on syytä valmistautua. Hän tuntee siellä Seinäjoella jo, että jokin pimeä, kammottava musta olento on hänen vuoteensa vieressä. Ja hän tajuaa alusta asti, että vaikka lääketieteelliset diagnoosit tulevat ja ovat olemassa, niin tämän taistelun nimittäjä on hengellinen. Ja hän saa myöskin varmuuden siitä, että Jeesus Kristus tulee parantamaan hänet. Kaksi kertaa sydänkirurgi menee sydämeen ja onko peräti 3 kertaa poistetaan myöskin keuhkoista vettä. Ja käänne, yliluonnollinen käänne tapahtuu. Ja Jumala nostaa hänet sieltä. Tämä pikkuprofeetta, 7-vuotias Eeli, kun kerroin hänelle yhdellä matkalla koulun iltapäiväkerrosta, että teuvosetä on kriittisessä ja vakavassa tilassa viety sairaalaan. Ensimmäinen kommentti oli, kyllä esi, Jeesus teuvon sieltä parantaa ja nostaa niin kuin paransi Kososen Matikin, kun rukoiltiin Matin puolesta. Se oli ihmeellinen kokemus. Viikko tolkulla Matilla oli yötä päivää sellainen yskä, että he eivät kumpikaan saaneet öisin enää nukutuksikaan. Ja lääkäri diagnosoi astmaa ja ties mitä. Matti on jättämässä bussin kuljettajan laukun pois. Minulle tulee sana, älä missään tapauksessa tee sitä. Jumala tulee puhaltamaan sinun keuhkoihisi. Ja sinä tulet olemaan terve. Jumala puhalsi Matin keuhkoihin. Ja se sairaus on poissa. Mutta tämä hämmästyttävä pikkumies jatkoi sen päälle, kun sanoi, että kyllä Jeesus teuvon sieltä nostaa ja parantaa. Hän sanoi, mutta isi, siinä on se, että mitä kaikki se tahtoo puhua meille kaikille muille. Ja näin se on. Jumala pysäyttää meitä muita näiden asioiden kohdalla. Onko meillä sydäntä mennä lähimmäistä niin lähelle kuin ikinä mahdollista? Onko meillä parannuksen tekevä mieli omassa elämässä hitaudesta, hengellisessä vaelluksessa, laiminlyönneistä, piittaamattomuudesta, sanan laiminlyönnistä, rukouksen laiminlyönnistä? Jumala pysäyttää, sinä olisit voinut olla siinä. Ja silloin Herra vetää meitä lähemmäksi itseään saadakseen meistä todella otteen. Nyt minä tiedän, että tämä ei ole paikka lausua runoja, mutta monet runoilijat ovat pukeneet sanoiksi erittäin koskettavasti sitä taistelua, jota ihmisen sisimmässä käydään. Minä vuosikymmenin, lähes 40 vuoteen, ole kertaakaan silmieni alla nähnyt Eino Leinon runoa Rauhattoman rukous. Ja minä muistan sen niin kuin olisi se juuri äsken opetellut ulkoa. Muutama värssy siitä on ollut voimakkaasti mielessä. Muistatko johdantosanan, että Herra parantaa sen, jolla on nimenä hyljätty, se josta ei kukaan välitä. Voi miten paljon on sellaisia ihmisiä, joita tuo Leinon runo kuvaa. Minä täällä olen vieras, vieras vaan. Olen ollut alusta saakka. Ovat outoja minulle laaksot maan, ja outo on elämän taakka. Minä kuljen ja katson kummastuin joka puuta ja joka kukkaa. Minä kuljen kumpuja itkusuin. Ja itken ihmisrukkaa. Me soudamme haahta haurasta, min ympäri aallot pauhaa. Me kuljemme suurta korpea,
ja emme löydä rauhaa. Tiet riidellen ristivät toisiaan ja ystävä toista pettää. Mikä riemu se koskaan päällä maan on päättynyt kyynelettä? Mikä laps se on matkahan lähtenyt, joka joutunut tääl ei harhaan? Mikä hyvä se täällä on hyötynyt, joka kuollut ei liian varhaan? Kun ystävän parhaan sä kohtasit, jo aika on hyvästi heittää. Ketä hellimmin tänään sä rakastit, sen huomenna hauta peittää. Sitten siinä on pari värssyä, jota en nyt toista. Mutta aivan kohta sen viimeisen, jonka olen monesti. Kun minä olin jo pikkupoikana alle 10-vuotiaana reilusti saanut kutsun Herralta sanajulistuksen palvelutehtävään. Ja sain 10-vuotiaana sen ensimmäisen raamattuni sen tähden, että tieto siitä levisi, että luen raamattua. Lukenut jo monta vuotta siinä vaiheessa. Sitten tulivat pitkät vuodet maailman teillä ja lähetyssaarnaajan Iilo Mäenpää oli siunattu voimallinen välikappale palauttamaan minua sitten jälleen Herran tielle. Minä olin saanut paljon mahdollisuuksia niin sanotussa kulttuurielämässä kaikessa mahdollisessa. Musiikissa, jazzmusiikin alueella, kansanmusiikin alueella, kirjallisuudessa, teatterin, elokuvan maailmassa. Minulla oli paljon ystäviä kaikissa noissa ja itsekin olin eräillä tavoilla kytkeytynyt noihin alueisiin. Mutta tiedättekö, miten siinä kävi? Ruotsin kuninkaan hoviin kuuluneen miehen elämästä on tehty laulu, jossa on sellainenkin säkeistö. Minun sieluni köyhtyi aina vain, vaikka lähteestä tiedon juona sain. Eihän lääkettä löydy tuskahan, tiellä polta vain or, pistä vain orjan tappurain. Se oli niin. Ja sitten minä tulin tuon Leinon rauhattoman rukouslunan viimeiseen säkeistään. Olen väsynyt lauluni valheeseen. Herra, tee minut lapseksi jälleen. Minä tahdon soittoni särkyneen viedä suurelle virittäjälleen. Ystävät, tämä ei olisi sielunhoidollinen salaisuus, koska se on ollut julkinen aikanaan. Meillä on kädessä Iltalehden numero lauantailta 8.5. se viikkoliite ja lappilainen psykiatri, yleissairaalapsykiatrian ylilääkäri Antti Liikkanen kertoo vakavaan burnouttiin sairastuneen ihmisen tilasta, mitä hänessä tapahtuu ja mitä lähimmäiseltä odotetaan siinä tilanteessa. Liikkasesta on täysin selkeää, että se ja se on saanut sairasloman vakavan uupumuksen takia. Sellainen tila ei välttämättä tarvitse pitkää aikaa kehittyäkseen. Julkisuudessa ja narsismilla elävillä se voi syntyä hetkessä. Shokkikierteessä tai äkillisessä stressireaktiossa lisämunuaisen kilpirauhasen ja aivolisäkkeen toiminnat muuttuvat. Shokkikierteessä ihminen saattaa saada valkoisen tukan tunnissa. Näin on käynyt niin Titanicissa ja Estonialla ennen uppoamista kuin Korpimökissä, jossa vaimo on jäänyt rysän päältä kiinni, Liikkanen toteaa. Sitten vähän edempää. Liikkanen arvioi kuluvan vähintään 2 kuukautta ennen kuin tällaisissa tapauksissa henkilö pystyy palaamaan työhönsä. Nyt aivan hätkähdyttävä. Olihan tuokin, että tuolla aivojen maailmassa muualla tapahtuu todella järkyttäviä reaktioita ja muutoksia vakavassa shokkikierteessä ja burnoutissa. Täällä edempänä uupumus ja masennus ovat palovamma aivoissa.
Konkreettisesti pienellä alueella aivoissa tapahtuu merkittävää solukatoa. Jos sosiaalinen ympäristö kohtelee potilasta hellästi, hän voi toipua ennalleen parissa vuodessa. Se aika menee tunteiden ja ydintietoisuuden palauttamiseen. Provosointi kaatuu aina lopulta provosoijaa vastaan. Tässä tapauksessa on surullista vielä se, että paine kohdistuu tiedeyhteiskunnan lahjakkaaseen jäseneen. Suurin osa meistä kokee jonkinlaisen pohjaan palamisen muutaman kerran elämässään. Ihminen voi olla jopa hengen vaarallisessa tilanteessa, sillä vakavassa uupumuksessa elimistö tekee lakkoja. Infarkti ja syöpävaarat kasvavat, kun kaikki kehon resurssit menevät akuuttiin selviytymiseen. Kun minä löysin tämänkin, Herra antoi sen putkahtaa käsiin, minä muistin vuosien takaa pitkäaikaisen Uruguayn lähetyssaarnaajan Altti Viljasen erään saarnan, suuresti kunnioittamani lähetyssaarnaaja veljen erään saarnan. Täällä on ystäviä Matti ja Annikki ja monia muita, jotka henkilökohtaisesti tuntevat hyvin kyseisen veljen. Hän oli vuosikymmenet Uruguayssa lähetystyössä. Hän kertoo erään kerran, minä lyhennellen kerron. He tekivät Uruguayn puolelta kokousmatkoja naapurimaahan Argentiinan puolelle. Siellä oli veli Eduardo, voimakkaasti Herran käytössä. Eduardo rukoili sairaiden puolesta, Herra vahvisti sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Mutta Eduardon vaimo sairastui. Altti käytti espanjan kielen sanaa vegetal, vaimo oli kuin kasvi. Lääkärit eivät saaneet selville, mistä se johtuu. Sitä jatkui pitkään. Muista, kuinka Altti kyynelin puhui siitä, että voitte kuvitella Eduardon tuskan. Hän rukoilee palavasti ja antautuneesti sairasten puolesta, kun hän palaa kotiin. Siellä on se tilanne. Ja sitten hän sanoi, että erään kerran yöllä aamuyöstä keittiöstä alkaa kuulua ylistyslaulua. Ja hän ihmettelee, mitä siellä tapahtuu. Ja kun hän menee katsomaan, niin hänen vaimonsa ylistää ja karkeloi, pyörii ympäri keittiössä, ylistää Herraa Jeesusta Kristusta, Raamatun Jumalaa, ja on täydellisesti parantunut ja terve. Ja sitten Altti sanoo, kyllähän Eduardollakin oli niitä Jobin kavereita, jotka tiesivät mennä viisastelemaan ties mitä, että se johtuu siitä ja siitä ja siitä. Ja sitten hän aivan kyyneli vetosi, mutta kun te näette jonkun ihmisen olevan kovissa koetuksissa, niin olkaa niin viisaita, että pidätte suunne kiinni. Seiskää vain rinnalla rukoillen ja tukien ja puhukaa hänestä tuonne ylöspäin. Niin silloin elävä Jumala voi ilmestyä ja vaikuttaa. Näitä tulee nyt nopeasti. Niin kuin te tiedätte, joiden kanssa olen saanut monta kertaa olla, niin en tee muistiinpanoja, niitä vain tulee kesken saarnan sitten yhtäkkiä. Nyt jo Herran luona oleva edesmennyt, myöskin suuresti kunnioittamani saarnaaja veli Veikko Manninen, kertoi eräästä tilanteessa, kun kokouksen jälkeen eteen tulee jokin ihminen, josta Veikko näkee heti, että nyt ei mikään tavanomainen rukous auta. On turha edes yrittää keskustella. Hänen koko fyysinen olemuksensa on kuin pihdeissä, aivan suunnattoman jännittynyt. Ja Veikko hälyttää Herralle, Herra, mitä tehdään tässä tilanteessa? Ja yhtäkkiä Pyhä Henki sanoo, ala lukea kolossalaiskirjeen toista lukua ääneen. Ja nyt me teemme sen sieltä alusta. Paavali kirjoittaa, sillä minä tahdon, että te tiedätte, kuinka suuri kilvoittelu minulla on teidän tähtenne ja laodikkialaisten ja kaikkien tähden, jotka eivät ole minun ruumiillisia kasvojani nähneet, että heidän sydämensä yhteen liittyneenä rakkaudessa saisivat kehoitusta omistamaan täyden ymmärtämyksen koko rikkauden ja pääsisivät tuntemaan Jumalan salaisuuden, Kristuksen.
jossa kaikki viisauden ja tiedon aarteet ovat kätkettyinä. Tämän minä sanon, ettei kukaan teitä pettäisi suostuttelevilla puheilla, sillä jos ruumiillisesti olenkin poissa, olen kuitenkin teidän kanssanne hengessä ja iloitsen nähdessäni järjestyksen, joka teidän keskuudessanne vallitsee, ja teidän lujan uskonne Kristukseen. Niin kuin te siis olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä, juurtuneina häneen ja hänessä rakentuen ja uskossa vahvistuen, niin kuin teille on opetettu, ja olkoon teidän kiitoksenne ylitsevuotavainen. Veikko tuntee tässä vaiheessa, että vapautuksen sana Herralta on liikkeellä, mutta hän lukee vielä, katsokaa, ettei kukaan saa teitä saaliikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella, pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin eikä Kristukseen. Sillä hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti, ja te olette täytetyt hänessä, joka on kaiken hallituksen ja vallan pää. Kun Veikko pääsee näille riveille, niin tämä ystävä pomppaa kuin salama ylös ja kaikki se jäykistynyt, ahdistunut ilme on tipotiessään, valtava ilo virtaa häneen ja hänestä, ja hän hyppää pystyyn, ei tarvitse enää, ei tarvitse enää, ei tarvitse enää, kaikki on ratkaistu. Herran sana teki tehtävänsä, hän lähetti sanansa ja paransi meidät. Niin on kirjoitettu, ja hän on voimallinen tekemään sen tänä päivänä tässä, missä me olemme toinen toistemme kanssa. Kun apostoli Paavali tuosta entisestä ylpeästä Saulus Tarsolaisesta on tullut voideltu apostoli, hän on saanut tehtävän mennä julistamaan evankeliumia, ehkä sittenkin käväisemme Pietarissa, joka oli yksi näistä voidelluista. Apostolien tekojen luvussa 3 Pietari ja Johannes menevät ja näkevät tuon ramman, joka on rampa hamasta äitinsä kohdusta. Ja he sanovat nuo paljon puhuvat sanat. Pietari sanoo, hopeaa ja kultaa ei minulla ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja käy. Ja sitten jakeesta 13 eteenpäin, me luemme näin. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, meidän isiemme Jumala, on kirkastanut poikansa Jeesuksen, jonka te annoitte alttiiksi ja kielsitte Pilatuksen edessä, kun tämä oli päättänyt hänet päästää. Te kielsitte pyhän ja vanhuskaan ja anoitte, että teille annettaisiin murhamies, mutta elämän ruhtinaan te tapoitte. Hänet Jumala on herättänyt kuolleista ja me olemme sen todistajat. Ja uskon kautta hänen nimeensä on hänen nimensä vahvistanut tämän miehen, jonka te näette ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsentensä terveyden kaikkien teidän nähtenne. Tämä Jeesus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti myöskin meidän sielujemme vammojen kohdalla. Jos hyvä Jumala suo, niin 2 viikkoa tästä eteenpäin, 29. päivä sunnuntaina tähän samaan aikaan. Mä olen saanut monta asiaa viime aikoina, kerron kohta siihen viimeiseen lauluun liittyvän hätkähdyttävän näkytilanteen. Mutta olen saanut monta asiaa kuin ilmestyksessä. Yhtäkkiä vain silmiini piirtyivät seuraavat sanat. Merkitse korkeasti pyhä maa sieluusi. Ja minä näin se sillä tavalla, että merkitse korkeasti pyhä lainausmerkeissä maa ja sitten pitkä ajatusviiva sieluusi. Ja samalla sisälläni tuli sanat, Herra, tuoko oli 2 viikon kuluttua olevan kokouksen sana. Merkitse korkeasti pyhä maa sieluusi. Me, jos hyvä Jumala meille aikaa antaa ja me täällä olemme, niin me tulemme siitä puhumaan. Ehkä minä kerron tähän, että varmasti ehtii. 1,5 viikkoa sitten minä olin Kaarinan uimahallin kuntosalilla.
Kukaan näistä ystävistä ei tiedä sitä, mitä minä kerron nyt. Ainoastaan laulun he tietävät. Ja minä en missään tapauksessa kertoisi mitään kunto-ohjelmistani teille, ellei tähän liittyisi hengellinen näky. Minä makaan selälläni penkkipunneruspenkillä. Noin 100 kiloa rautaa suorilla käsillä. Siinä yhtäkkiä minä näen Sirkan, Danielan ja Tinon laulavan yhdessä saarnani lopussa täällä. Minä en siinä vaiheessa tiennyt, pääseekö Daniela tänne, 3 pienen lapsen äiti, pääseekö Tino tänne. Sanoin Sirkalle, että sitä minä kyselin vain herralta, että onko se herra jo se seuraava kokous vai jokin sitä seuraava. Ja sanoin, että enemmän tunnen hengessä, että se on seuraava kokous. Ja niin minä kerroin tuon laulun, jonka he tulevat laulamaan tähän loppuun. Se on osa tätä saarnaa ja tätä sanaa, jonka Herra on halunnut meille tänään jakaa. Mutta ihan hiukkasen ennen kuin me menemme sinne, niin Jumalan sanaa. Kun te käännätte Paavalin kirjeen roomalaisille sen luvun 7 ja 8, he ovat uskoville erittäin tuttuja Raamatun kohtia, ja nyt vain nopeasti niistä muutama ajatus. Paavali tietää, että hänen ihmishenkensä hänessä on uudistettu Jumalan teon kautta. Mutta hän tietää myöskin, että se ei riitä vielä siinä taistelussa, jossa henki ja liha taistelevat vastakkain, jossa käydään taistelua myöskin maailmaa ja sieluvihollista ja syntiä vastaan. Paavali tietää, että mielensä lailla hän kyllä tekisi hyvää, mutta kun siellä jäsenissä asuu toisenlainen laki, joka vie minne vie. Ja hän päättää tämän roomalaiskirjan luvun 7 näihin järisyttäviin sanoihin. Minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Täällä on varmasti monta sellaista, jotka ette tiedä, kuinka järkyttävän kuvan Paavali nostaa aikalaistensa silmiin. Kun Paavalin päivinä joku teki henkirikoksen, niin hänet vietiin koko yhteisön ulkopuolelle sen henkilön kanssa, kenet hän oli tappanut. Ja heidät sidottiin selkäpuolilta yhteen toinen toistensa kanssa. Ja siellä Jumalan maan helteissä se kuollut alkoi nopeasti mätänemään selkää vasten. Ja sinne ihmisten yhteisöön kuuluivat sydäntä särkevät huudot. Minä viheliäinen ihminen, kuka vapahtaa minut tästä kuoleman ruumiista? Ja nyt Paavali ottaa näin järisyttävän kuvan siitä, että mitä ihmisen luonnollisessa syntymässä peritty langennut aadamilainen luonto on. Se on kuin mädäntynyt kapistus, joka taistelee Herraa ja Jumalan henkeä, Jumalan sanaa vastaan. Ja meillä on vain yksi tie, Jeesuksen Kristuksen risti ja veren pyhä sanoma ja pyhän hengen voima, joka voi meidät vapauttaa. Minä toistan tuon huomaa, Paavali näki sen, että edes hänen uudistettu ihmishenkensä ei riitä tässä taistelussa. Jumalan täytyi uuden syntymän kautta ylhäältä istuttaa häneen uusi luonto, ja hän hengessään tuli eläväksi ja taivasmatkalaiseksi. Ja sitten Paavali saattoi sanoa, kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta, niin minä siis tämmöisenäni palvelen mielellä Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. Mutta ei tarvitse palvella synnin lakia, kun vaeltaa käsi Jeesuksen kädessä ja on joka päivä veren vihmonnassa rakastaen Herraa, hänen suunnitelmansa ja ohjelmaansa. Ja niin Paavali pääsee roomalaiskirjeen lukuun 8. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Sillä mikä laille oli mahdotonta, koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden ja tuomitsemalla synnin lihassa, että
että lain vaatima vanhuskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vailla lihan mukaan, vaan hengen. Sillä niillä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa, Jeesuksessa ovat.